Duunissa ja perusarkea. Mites sun duunipäivä meni? Ihan jees. Milloin susta on tullut näin tylsä? Onko sä hävinnyt jonkun vedon? Et kai sä oot tosissas. Yksikö täällä pitää pailaa? Onko sun huomen treenit? Onks sä? Onks se tyttö vai poika? Ei varmaan olla menossa sinne karaokeen. Pitääkö tässä nyt sit itseksi? Vad fan är det här? Eikö me sovittu, että tänään pidetään vähän hauskaa? Tajuut sä mitä sä missaa? Mitä? Eikö taaskaan tullut kotoa hupilupaa? Tuleeko tostakin kusihätä? Oliks tää nyt sitten tässä? Mikä homma? Homman Deerus. Älä kysy tyhmiä. Se on karhua.